Kello on nyt noin 9:30. Tämä kiertokiitäjä on päivän levännyt ja nyt se on alkanut värisytellä siipiä tuolla tavalla. Ja varmaan hetken päästä se lähtee iltalennolle tai yölennolle. Nämä kiitäjät tekee tuolla tavalla, että ne tosiaan niin kuin valmistautuu ikään kuin urheilijasuoritukseen ja lämmittelee siipiä hetken aikaa. Tai lihaksiaan, ehkä paremmin. Täällä kiertokiitellä on tosi upeat silmät. Mä en tiedä näkyykö ne tässä kuvassa, mutta ne on, no tossa kuvassa ne on mustat, mutta yöllä kun se lentää, niin ne saattaa näyttää ihan sellaisilta rupiininpunaisilta, niin kuin olisi hehkuvat hiilet. Ja tää on iso perhonen, eli jos te vertaatte mun kättä tässä alla, niin saatte jonkunlaista mittakaavaa siitä.